Kuusi palaa. Suomen kielessä on lause, jolla on useampi eri merkitys. Lause on kuusi palaa. Katsotaan sen eri merkitykset. Kuusi, kuusi puu. Palaa, verbi palaa, palaa tulessa. Kuusi palaa, kuusi puu on tulessa. Kuusi, numero kuusi. Palaa, sanasta pala, monikon partitiivi. Tarkoittaa kuusi palaa, kuusi kappaletta jotain. Kuusi palaa pizzaa, kuusi palaa suklaata. Kuusi, numero kuusi. Palaa, verbin palata muoto. Hän palaa. Tarkoittaa kuusi palaa, kuusi asiaa palaa takaisin. Kuusi opiskelijaa palaa luokkaan. Sama lause voi tarkoittaa eri asioita riippuen tilanteesta. Konteksti ratkaisee. Kuusi palaa, puu tulessa. Kuusi palaa, kuusi kappaletta. Kuusi palaa, kuusi asiaa palaa takaisin. Loistavaa! Lisää materiaalia löydät Learn Finnish videos. Like and subscribe.